Niin, tässä on kyllä tämä pyhä kolminaisuus, se on myös tässä sun bändissä KPRH. Eli no, otetaan tämä Borg Venom aluksi, Börje. Niin mistä sä Börjen löysit? Kuppilaistako? Sieltäpä hyvinkin. Olin keikalla Loosebaarissa. Börje soitti levyjä siinä iltana ja oma orkesterini oli sellaisessa kriisissä, että kaikki muut paitsi minä olivat eronneet siitä bändistä. Ja oli kiire koota uusi bändi. Börje oli ensimmäinen mies, joka tuli vastaan. Toinen mies, joka tuli vastaan, oli Vallu, mutta se on sitten taas ehkä jo toinen tarina. Niin, no mutta kerro nyt se toinen tarinakin. Mä haluaisin tietää kuitenkin, että Vallu tunnetaan kuitenkin sen verran rokkieläimenä, että piireissä, että otit tietoisesti riski. Niin, Valluhan on virtuoosi. Hän on viidakkorummun virtuoosi. Ja tämäkö oli sitten, kuulit, the beat around the bush, että... Mun mielestä Vallun lahjakkuus ei ole ehkä siinä teknisessä soittamisessa, mutta mä tutustuin Valluun paremmin tuossa viime kesän lopulla, kun sattumalta törmäilimme sunnuntai-iltapäivänä samoissa merkeissä ja samoilla terasseilla. Ja tosiaan me itse asiassa Börjen kanssa mietittiin, että kuka me pestattaisiin rumpaliksi. Me oltiin molemmat sitä mieltä, että se ei voi olla kukaan muu kuin Vallu. Hänen, voisiko sanoa, erittäin syvällinen ja erikoislaatuinen kulttuurin tuntemuksensa pääsee mun mielestäni juuri tässä bändissä vasta oikeuksiinsa. Me voitaisiin nyt sanoa melkein, että tässä on isä, poika ja sitten Vallu voisi olla vaikka se pyhä henki, jos nyt tällainen kristitty maailmankatsomuksellisesti voisi tätä asiaa katsoa, vai nyt sä katselet mun silmiini vähän sillä, että silmät... No sanotaan niin, että Vallu on mun mielestä se poika, ja mä oon kyllä isä, että mä roolittasin tämän homman silleen, koska tuossa Jassessa on jotain, siinä on jotain niin semmoista henkistynyttä, spirituaalista ja kaunista ihmisenä, että kyllä mä sanoisin, että Börje von Venom aika... pelottavasta nimestä huolimatta on tämän orkesterin pyhä henki. Niin, eli tässä on nyt sitten tämmöistä niin kuin helluntalaisuutta, että tässä voidaan katsoa, että niin kuin Börje on se kyyhkynen, joka lentää sinne taivaaseen. No just näin, että sanotaan, jos me nyt vaikka soitetaan, olen määritellyt tämän orkesterin musiikin outlaw gospeliksi, jos me soitetaan vaikka biisiä There's no comeback like the comeback Jesus did, niin Börje on nimenomaan se mies, joka hehkuttaa yleisölle, raise your hands, up in the air, are you ready to testify?